No niin, hyvää huomenta arvoisat YouTuben parissa siellä aamunsa avaavat. Nyt siellä on alkanut tämä Ironman kilpailu tässä näin ja 2 pyöräilijää tuosta on jo mennyt. Nyt pitäisi tulla sitten kohta lisää ja tässä pääsevät näille pyöräilyosuuksille. Kävin saunomassa, ihan mukavat saunat oli kyllä, että löylyt oli semmoset rapeat ja nyt kun tuo saunakin on remontoitu, niin se on ihana, kun on hienot kaikki saunat ja kun on saunottu, niin sitten taas jaksaa mennä tuohon lähemmälle apajille, että jos sieltä tulisi niitä pyöräilijöitä, niin kun tää nyt on tää Ironman kilpailu, että täällähän on jotain 6300 kilpailijaa, että tämä pyöräilyosuus tosiaan kestää kyllä tässä nyt useamman tunnin, koska kilpailijoitakin on niin paljon, niin tämä tämmöinen kilpailu sieltä tullaan. No niin, kato taas. No niin. Eli, no niin, kiitos. Siellä menee kilpailijat, kato, ne urheilee. Mulla on 29 minuuttia varaa kuvata, mutta sitten mä voinkin tämän videon poistaa tuolta sitten. Siellä meni ensimmäiset, tää on kello 7 asti. Tää kestää nämä erikoisjärjestelyt ja 7 aikaa sitten alkavat purkaa tätä tapahtumaa ja sitten viimeistään 7:30 lähtevät bussit ajetaan normaalisti. Mutta tänään ne bussit mä näytän teille, niin ne menee silleen, että tuolta Sammason katua kääntyy autot. Ja ne menee Sammason katua sitten niin kuin sinne mäkeä ylös. Ja sieltä ne menee sitten Tähtitornin kadulta ja sieltä sitten keskussairaalan katua ja sieltä sitten Mytäjästön risteyksestä niistä Hämeenlinnan tietä torille. Kun tää Jalkarannan tie oli silloin aikaisemmin kuin keväällä, oli nämä vähän pienempimuotoiset Ironmanit, niin oli avattu tai niin kuin oli keväällä, tässä oli nämä pienempimuotoiset Ironmanit, niin oli toinen kasta avoinna liikenteelle, mutta nyt bussit ei saa kulkea ollenkaan, koska kilpailijoita on enemmän kuin silloin keväällä olevassa kilpailussa. Niin ovat sitten päättäneet, että kokonaan suljetaan tää tie, kun nyt on kilpailijoita se 6300. No niin. Kato, kun kilpailijoitakin on nyt enemmän, niin sen takia se on ihan se on yleisen turvallisuuden takaamiseksi, että liikenne on poikki. Koska kato, kun nyt on semmonen tilanne, että kilpailijoita on puolet enemmän kuin silloin. Silloin taisi olla niin, että oli ulkomaitakin myöten kilpailijoita, mutta silloin ei niin mittavaa kaavaa ollut osallistujia. Niin silloin pystyttiin pitämään se toinen kaista auki, mutta linja-autot joutuu kulkemaan tuolta Sammason katua ja sitten Tähtitornin katua ja sitten sieltä niin Hämeenlinnan tietä ja sieltä Mytäjästen kautta torille. Ja torilta on sitten normaali reitti sitten tuonne Kiikkulaan, Joutjärvelle ja Tonttilaan. Torilta alkaen on normaali reitti, koska sitten siellä päässä ei taas ole sitten tämmöisiä liikennejärjestelyjä. Niin siellä päässä niin kuin Tonttilaan ja sitten tuonne Joutjärvelle, niin on taas sitten normaali reitti, koska siellä ei ole tällaisia sitten, vaan on täällä Jalkarannan päässä, niin sitten pääsee bussit kulkemaan normaalisti. Et se on vähän nyt, kun tää sotkee tää kilpailu näitä bussireittejä, mutta linja-autot kumminkin täältä pääsee osittain kulkemaan, mutta sitten tietysti tässä on jotain, että ihan täysin ei täältä pääse, että jotain haittaa niin kuin liikenteelle nyt kyllä on sitten, että no linja-autot kulkee semmoista mukautettua poikkeusreittiä ja sitten vaan täytyy katsoa tuonne kaupunkiin päin mentäessä. Sain ystävältä tänään semmoisen puhelun, kun mä soitin sille ennen saunaa menoa. Mutta sitten mulle Pekka soitti sen jälkeen heti, että alas tulla saunaan, että pitää tulla reippaasti, että siellä on saunaan tulossa porukkaa muitakin. Niin hän soitti mulle mitä asiaa, mä sanoin silleen, että ei ole aikaa nyt puhua. Niin hän sanoi, että ei tarvitse sitten enää soittaa, että tosi tökeröä käytöstä mua kohtaan. Tosi tökeröä käytöstä mua kohtaan, että hänellä ei ole käytöstapoja. Ei se tuija käyttäytyä osaa, koska jos se puhuu kerta tollasta, niin silloin ei kyllä ole mua kohtaan minkäänlaisia käytöstapoja. No niin, sieltä tulee taas. Tää on tämmönen näköjään 2 pyörän kombinaatio, aika kiva. Että voit ollakin 2 eri sessiollakin sitten poljeskella. Niin se oli vähän se Tuijan käytös semmoista, että hän ei hirveästi osaa käyttäytyä. Hän purkaa niin kuin aina sen pahan olunsa niin kuin heti ensimmäiseen vastaantulijaan. No sen tietää siitä, että sinne Mukkulan naiseen, kun se on Mukkulan päässä, niin hänen kannattaa kyllä nyt pitää tauko, koska hän on vähän nyt siellä se pata kyllä kiehu ja kuohu, että hyvä, ettei se tullut lankoja pitkin. Että
puhelinlankoja pitkin niin kun sieltä Mukkulasta tänne ei pysty tulemaan, se ei ole mahdollista. Mutta jos se olisi pystynyt tulemaan, niin se olisi tullut kyllä jo, että se olisi kyllä tullut tänne, jos se olisi pystynyt, että se olisi kyllä pystynyt, että se olisi ihan mitä tahansa, kun se purkaa heti ensimmäiseen vastaan tulevaa sen pahan olonsa ja sitten niin kuin joku viaton saattaa joutua siihen uhriksi, että mä oon tässä Ironman kilpailussa nyt ainakin tuonne lounaaseen saakka pystyy katsomaan ja lounaan jälkeen tätä katsomista voi taas sitten jatkaa, kun sitten tässä on se Mukkulaan meno tietysti. Mä ootan nyt, jos se rauhoittus se yksi osapuoli siellä. Kun se Tuija käy niin ylikierroksilla, että katsotaan se rauhoittus nyt. Niin. Et jos se rauhoittuisi, se käy vähän nyt ylikierroksilla. Niin nyt ei hirveästi mä en pidä sinne nyt yhteyttä ollenkaan. Tässä on nyt mennyt tasaisesti näitä kilpailijoita, mutta tasaisesti on mennyt kilpailijoita, mutta ihan hyvin se tässä nyt sitten menee. Katsotaan, kun täältä nyt tulee, siellä on Finn Triathlon, eli siellä on näitä liikenteen ohjaajia tässä paikan päällä. Nyt tulee lisää juoksijoita varmaan. Nyt tulee noin tollaiset autot, eli nyt saattaisi tulla lisää juoksijoita. Ei tule, mutta siinä on tällainen, mikä tää nyt on, kuljetusvirta. No niin, sieltä tulee nyt sitten taas. Täällä on näitä kilpailijoita, kato nyt, ja nyt on tää pyöräilyosuus tässä näin. Kato, pitäähän sitä nyt kannustaa, kun täällä on se 6300 kilpailijaa, niin tää on saman organisaation, mikä oli keväällä, mutta tää on paljon isompi kuin keväällä, kato. Silloin keväällä pystyttiin pitää toinen kaista auki, että bussit pääs kulkemaan, mutta nyt ihan niin kuin tämmöisen yleisen turvallisuuden takaamiseksi toista kaistaa ei voi pitää auki, eli se oli pakko laittaa nyt kiinni, koska ihan sen yleisen niin kuin turvallisuuden nähden. Ja bussit kulkee, niin kuin mä sanoin äsken kun mä sanoin, niin ne kulkee äskeistä sanottua reittiä. Ja se on vissiin sillä tavalla nyt niin, että 8 kulkee tänne, eli pelkällä 8 pääsee, eli se pitää olla se Kiikkulan auto, niin sillä pääsee. Mun mielestä se oli silleen, että 8 R ja K, se kääntyy vissiin kauppatorilta takas niin kuin sitten tonne Tonttilaan, että ne eivät edes aja tänne, että se on vaan tuo Kiikkulan auto, mikä tänne sitten tulee. Täällä on nyt näitä pyöräilijöitä ihan saakelisti, koko ajan tulee. Mutta ottaen huomioon, että kun kilpailijoiden osallistujamäärähän on se 6300, niin tämä pyöräilyosuus kestää tässä useamman tunnin, että ihan niin kuin hetkeen tää ei ole tässä loppumaisillaan. Että hetkeen tää ei ole loppumaisillaan, että tämä juoksujuttu kestää kyllä nyt hetken aikaa, koska tämä juoksujuttu ei tässä ole nyt hetkeen loppumassa, että tämä juoksutapahtuma tai tämä juoksujuttu tässä, niin tämä tulee kestämään nyt tässä useamman tunnin sitten on jäljellä tätä pyöräilyä ja nyt ne on tosiaan uinut ja tämän pyöräilyn jälkeen sitten on se juoksuosuus, eli sitten ne lähtee juoksemaan sitten, eli sitten niillä on se juoksuosuus siinä käynnissä päin. Mutta sieltä nyt tulee joo, tää on vähän paha, kun tästä tulee näitä pyöräilijöitä, niin sotkee näkyvyyttä. Se ennustekin lupasi, että pitäisi ne 30 asteen helteet tulla vielä, mutta en mä usko enää. Eiköhän ne helteet ole tässä nyt jo taputeltuna päin, kato, kun syksyksi päin kääntyy, niin ei niitä semmosia helteitä ole enää tulossa. En jaksa uskoa, kyllä ne helteet taitaa nyt kyllä taputeltu olla, että mä en usko kyllä, että niitä helteitä tässä päin enää tulee. En jaksa uskoa, kyllä ne helteet taitaa nyt taputeltu olla, että lounaaseen asti tässä pystyy tätä kuvausta harjoittamaan, niin sitten. No niin, nyt näyttää ainakin tulevan taas lisää, yes. Yksi tulee sieltä. Joo, se menee siellä, kato koko ajan. Tää on tärkeä kilpailu, kun nää taistelee voitoissa, kato, että kuka voittaa mitallisijoituksen. Eli kuka voittaa niitä palkintoja. Ihan mielenkiintoinen kilpailu, ja toi järjestyksen mies meni tonne päin, niin nyt kun toi järjestyksen mies meni tonne päin, niin pystyy vähän tässä, kun se hirveästi on haitaksi, jos tässä on niin kuin ylimääräisiä kasvoja.
äitille vähän muistoa tästä, että on tämmönen triathlon kilpailu. Mä lähetän tän äitille WhatsAppissa, että äiti näkee että tämmöiset triathlon kilpailut on Lahdessa, niin äiti näkee sitten, että minkälaiset kilpailut täällä on meneillään. Nyt saisi tulla vielä pyöräilijöitä, että saisin kuvattua kunnollisen videon. Nyt taitaa tulla, no niin, sieltä tulee taas tollanen mopo, niin kuin tollanen järjestysmopo. Ja siinä meni tollanen Suomen lipun alla kyllä. Tää on tärkeää, että nämä kilpailut, kun tässä on kumminkin mitaleista kyse, niin ne on taistelemassa täällä kukin niin voitostaan, että kuka sitten vie sen voittomitalin. Katsotaan tästä. No nyt lopetellaan, kun tää menee WhatsAppiin tää video, niin nyt tulee kilpailijoita, nämä vielä tästä kuvaan, niin Hyvä! No niin, nyt on aika sitten panna meikämannen pillit pussiin.